Koska me haluttiin pitää tää haikkureissu teiltä yllätyksenä ihan loppuun asti, niin mulle jäi myös näyttämättä, mitä kaikkia valmisteluita me ollaan tehty tässä ennen reissua. Ekaksi me käytiin ottaa rokotuksia. Mulla oli jo entuudestaan onneksi suurin osa suositelluista, mutta mä tarvitsin ottaa vielä hepatiitti A ja lavantautirokotteet. Ja näistä kannattaa oikeasti ottaa selvää ennen reissuun lähtöä, että voisit siellä olla stressittömämmin. Ja itse asiassa me saatiin myös neuvontaa malaria- ja dengue-kuumeen varalta tuolla rokoteneuvonnassa. Joten me käytiin hankkimassa reissuun mukaan myös suositellut hyttyskarkotteet. Lentoa ajatellen, tai että se sujuisi mukavammin, käytiin ostaa molemmille niskatyynyt. Toivotaan, että koneesta tulisi uni. Myös molemmat meistä shoppaili muutamia kesäjuttuja mukaan reissuun. Tää viimeistään konkretisoi sen, että ihan kohta lähdetään, koska täällä Suomessa on jo täystalvi ja toppatakit on jo kovassa käytössä. Ja yksi tärkeimmistä jutuista näiden lisäksi oli ripsien ja kulmien laitto. Tiedän jo etukäteen, että mun tulee olla tuo reissussa paljon ilman meikkiä, joten mä halusin laitan freesiltä ilmankin. Me tehtiin mulle siis ripsien kestoivutus ja värättiin ripsien lisäksi myös kulmat. Ja siis tässä lopputuloksessa tuli niin hyvä. Tää taivutus ja väri avaa katsetta jotenkin ihan eri tavalla ja tekee katseesta syvemmän. Ja nämä kulmat on niin kivat ihan pelkällä värjäyksellä. Kehystää kasvoja niin hyvin ja antaa semmoisen sharpimman ilmeen. Ja voitteko uskoa, että mulla ei esimerkiksi nyt ole ripsissä ja kulmissa yhtään mitään. Pelkkä pohja ja silti näyttää näin freesiltä. Love it. Eli tällaisia juttuja me tehtiin teiltä salaa. Ja nyt meidän pitää vielä pakkailla loput jutut ennen kuin päästään lähtee. Ja te sit päästä seuraamaan meidän matkaa seuraavissa videoissa. Joten kiitos kun katsoit. Moi moi!